No niin, Lasse Vornanen on Peikko 37 edusjoukkueen 2022 kauden päävalmentaja, eikö näin ole, Lasse? Ja kyllähän se näin on. Jos katsotaan aluksi, niin viime kautta tulit kesken kautta tuohon edusjoukkueen peräsimeen, niin mitä siitä kaudesta jäi sulle niin kuin päällimmäisenä mieleen? No joo, siinä nyt oli joitakin pelejä jäljellä ja ihan mukava oli tulla siihen ja tuntuikin, että jotain pystyi joukkueelle antamaan ja totta kai kun lopussa sitten tuli siihen niin sanotusti, niin oli kuitenkin sen verran mukavaa, että ehkä nyt sitten oli hyvä jatkaakin tosta ja 3 viime peliä päättyi voittoon, niin sillä tavalla jäi siitä hyvä fiilis kuitenkin, niin ei mitään kuin lähettää kohti ensi kautta. Kyllä, mitä olet miettinyt, minkälaiset on isoimmat tavoitteet sinulla niin kuin henkilökohtaisesti ja joukkueelle ensi kaudella? No varmaan se, että pitää saada niin kuin pelaajia kehitettyä ja vietyä eteenpäin, sitä kautta se tuloskin tulee ja ehkä niin kuin nämä perinteisesti ollaan aika hyvin osattu aina puolustaa, että jos nyt saataisiin kehitettyä sitä hyökkäyspeliä vähän rohkeammaksi ja monipuolisemmaksi ja tällä tavalla, mutta niin kuin sanoin, niin varmaan tärkeintä on, että kaikki kehittyy, kuitenkin pääsääntöisesti on kohtalaista nuorta porukkaa, niin kehitystä pitää saada tapahtumaan, että sitten on mahdollista pyrkiä vielä eteenpäin. Joukkuessa varmaan tulee olemaan jonkunlaista vaihtuvuutta, minkälaisia pelaajia haluat siihen yleensä rinkkiin ja minkälainen PK ensi kaudella tulee olemaan kentällä. Totta kai semmoisia pelaajia, no hyviä pelaajia tietenkin, mutta pääsääntöisesti nyt tärkeintä se, että kaikki pelaajat, jotka tulee rinkkiin, niin ne haluaa harjoitella ja niillä on niin kuin motivaatio kohdalla, että me pystytään viemään harjoitukset läpi ja pystytään sitten se, että kun tehdään hyvällä intensiteetillä, niin silloin on myös mahdollista kehittyä. Että tärkeintä nyt kaikki, ketkä tulee joukkueeseen, niin pitää haluta tulla joukkueeseen ja olla siinä joukkueessa ja olla valmiita tekemään sitten töitä. Minkälainen joukkue nyt tulee olemaan, niin joukkue tulee olemaan semmoinen, minkälainen se yleensä aina on, kun minä olen valmentajana, että kaikki pitää laittaa likoon ja kaikki tehdä joukkueen eteen ja periksi ei saa antaa ja sitten katsotaan aina, mihinkä se tämän joukkueen osalta riittää, että aina se ratkaisee sitten se, minkälaisia pelaajia ja mitenkä on sitten onnistuttu harjoittelussa. Näinpä juuri, edustusjoukkue aloittaa ensi viikolla harjoittelua, eikö näin? Ensi viikolla aloitetaan pikkuhiljaa katselemaan ja koitetaan saada joukkue kasaan sitten tässä mahdollisimman piakkoon. Alussa tryoutti. Joo, 2 viikkoa pidetään avoimet harjoitukset, jos joku kokee ja haluaa tulla antamaan näyttöjä sinne, niin tervetuloa vaan hallille. Hyvä, ei kun tsemppiä vaan tulemaan. Kiitos. No niin, Kimmo Turpeinen on pallokerho B-junnujen uusi vanha valmentaja. Mitenkäs Kimmo näin onnellisesti pääsi tapahtumaan? No tässä on parisen vuotta vajaa pietty taukko ja nyt sitten kyseltiin, niin vähän aikaa joudun miettimään ja kyllähän tässä taas kiinnostus on vähän sillä tavalla herännyt, että ihan mukava lähteä uudelleen työn sarkkaan. Kremmin mukaan. Kyllä. Kyllä niin motivaatiota valmentamiseen löytyy. Kyllä, minä uskon, että se on ainakin itse. Tuskin olisin lähtenyt, jos ei olisi ollut, niin en mä ole sitten lähtenyt. Aivan. Kerrotko vähän niin omasta taustasta, mitä sinä olet tässä vuosien varrella valmentanut? Vuosien varrella aikana, niin siis PK:n kasvattihan mä olen ja mä olen melkein 30 vuotta sitten PK:n B-junnu ja edusjoukkueen valmentaja Lasse Vornasta muun muassa valmentanut. Ja sitten sen jälkeen käytännössä koko ajan menekin ollut valmennustehtävissä mukana, että tyttöjen parissa mä oon sitten lähinnä B-tyttöjä nyt viimeisenä vuosina ja B-tyttöjen ykköstä. Niin. Viime vuotta tyttöjä nyt poikien puolelle, mitä luulet, tuoko se sinulle valmentajana jotakin uusia
haasteita ja innostusta? No kyllä varmaan sitä tavalla, että tietysti sama peli, mutta pojat pelaa pikkusen eri tyylillä ja fysiikka on vähän erilaista kuitenkin siinä pelaamisessa, niin kyllä mä uskon, että tuo jotain uutta, mutta sama laji ja samat teesit hän aika pitkälti kuitenkin on. Mitä sinä haluat tuoda omalla valmennustyöllä tuohon P-poikkiin? Uutta? Mä en tiedä, ihan tarkasti tiedä, ketkä sillä on aikaisemmin valmentuneet, mutta ihan tarkasti en tiedä, miten ne on vetänyt, mutta itse ajattelin ainakin, että se asenne sillä harjoituksella, kun me tehdään reilu tunti sillä töitä, niin silloin ei niin kuin siellä hirveästi mietitä ja jutustella, vaan se tehdään totisesti sitä töitä siellä se reilu tunti ja sitten on aika huilailla ja jutella muita juttuja, mutta se tehokas tunti käytetään siihen aina harkkoon. P-juniorit tekee tiivistä yhteistyötä myös edustusjoukkueen kanssa. Talvella varsinkin ja myös kesällä, niin mitenkä P-pojat aloittaa harjoittelu? P-pojat aloittaa nyt maanantaina ja toivoo, että sieltä ihan hyvä, että P-poikia pääsee edustuksen rinkiin. Se on ihan huippujuttu ja sitten taas toivon, että muutamia nuorempia käy haistelemassa tuulia myöskin sitten tuolla P-pojissa sitten, jotka se ikäisiä poikia, niin jolla kyvyt riittää, niin voi käydä siellä vähän haistelemassa. Kyllä, tästä on hyvä jatkaa kohti talvea ja kohti kesää, eikö näin? Kyllä, näin nimenomaan. Hyvää, eiku onnea valmennustyöhön. Kiitoksia.